Noniin. Kolmas tuli valmis. Ampuma valmis. Laukaisu valmis. 49. Kui kakkonen ampui jo. Kui kakkonen ampui jo. Tää menee ihan omaa aikaa. 2 kertaa. Huomi! Mutta sitä! Kartussi! Mä en oikein nähnyt mitään tästä. Otas kartussi! Minä vai? No tää vitun kamera kädessä. Yeah! Tää vitun kamera. Mikä kiire on? Huomio! Ulta! Nyt meni näkö. Joo. Nyt meni näkö. Ei kun sokaistu. Se muuten oli aika kirkas. Se on kirkas.